No niin, morjesta vaan Allu täällä uuden FIFA-videon parissa. Tänäpän availlaan taas paketteja. Olen tässä tehnyt jotain SBC:tä, jotain liiga SBC:tä. Ja vähän vaan tuot paketteja taas, niin ajattelin, että avataan nyt paketteja, koska on tullut uusi setti noita Prime Icon Moments-kortteja. Ja vaikka niitä tuntuukin olevan mahdoton päkätä, niin pitää ainakin yrittää. Siellä on 95 Maldinia, 94 Hulit ja 99 Pele. Ja sitten tietysti kermana kakun päällä 91 Jari Litmanen. Ja niitä lähdetään tänään metsästämään. Ja tosiaan, olen tehnyt jotain liigaa SBC:tä. Esimerkiksi La Ligasta tein Atleticon, Barcelona ja Real Madridin. Sieltä sai ihan hyviä paketteja. Sitten sitten jotain pienempiä liigaa SBC:tä kanssa, mitä on tehnyt. Ja sitten on jälleen kolme Once to Watch Summer-pakettia. Ei ole nyt ekan kahden Once to Watch-paketin jälkeen ollut yhtään tuuria näissä, joten jos sitten tänäpän saataisiin jotain hyvää. Ja ei siinä, lähdetään availemaan näitä tästä näin. Mä nyt kuvaan tätä sunnuntaina, niin mulla on Foot Champions vielä kesken. Ja mä en nyt käy sen tarkemmin lävitse Foot Championsia. Ja sitten mulla on tulossa tällä viikolla kans yksi treidaamiseen liittyvä video. Niin mulla on nyt transfer-listalla vielä aika paljon coinseja kiinni siellä pelaajissa, niin mä käyn niitäkin sitten toisella videolla lävitse, en nyt sen ihmeemmin niitä pui, vaan nyt käydään läpi nämä paketit ja toivottavasti päkätään jotain. En usko, että päkätään Moments-korttia, mutta ei sitä tiedä, täytyy yrittää. Ne on ihan järkyttäviä ne hinnat. Jos jonkun hullitinkin päkkä, niin se on yli 13 miljoonaa. Siis se olisi niin joku ihan unelma, mutta otetaan tähän väliin yksi sellainen Once to Watchi. Mä oon nyt tosiaan joku 7 vai 8 näitä avannut ja ei ole tullut walkouttia mistään, joten jos nyt sitten tänäpän kun avataan nenäpakettina, vanha kunnon nenäpaketti, olisiko walkoutti heti ekasta? Come on, ei ole. Näistä on kyllä niin kuin kaikki tuuri nyt kadonnut. Mä en ole oikein mitenkään sanonut näistä mitään. Tämä on, kuka tää on? Dembele, okei, joo. Dembele saadaan sieltä. Ei tää ole hyvä kortti. En tiedä, mitä mä teen tuolla. Tulenko tekemään vielä lisää Once to Watch-paketteja? En tiedä. Mutta toivottavasti nyt ei enempää tulisi enää huonoa settiä. Tästä näin lähdetään avaamaan. Otetaan toi Premium Electrum Players-paketti. Olisiko tästä jotain? Ei ole vieläkään walkouttia. Olisiko joku spessukortti? No on se informi. Kuka tämä on? Prassi, LB, kuka tää on? Markkaal. Tai Marsaal, okei. Okay. Ei huono. Eka spessukortti normipaketista. Ei huono. Ehkä tää myykin jotain. No okei. Okay. On tullut treidattua taas sen verran paljon, että ei pysty markettia katsomaan, mutta mä veikkaan, että mä saan tästä ihan jonkin verran coinsia, niin mä pistän sen tuonne listoille. Ja loput... Tää Hueskan pelaaja, tää varmaan myy, mutta katsois mikä sen... Joo, maksimi on 12 tonnia. Mä ajattelin, että mä saan tostakin hyvät coinsit. Ja joo, loput tosta vaan klubiin. Okei, ei mikään huono paketti. Informia sitten HP-pelaaja, joka luultavasti myy ihan hyvin. Sitten otetaan tämä Rare Mixed Player-paketti. Olisiko tästä näin? Mixed Player-paketista ei ole walkouttia. Olisiko spessu? Ei ole spessukorttia tällä kertaa, vaan se on Mathieu. Jeremy Mathieu, Barcelona-legenda. Ehkä senkin jossain kohtaa tulen tekemään. Mutta otetaan tähän väliin taas yksi Once to Watch-paketti. Otetaan Prime Electrumi, sitten otetaan Once to Watch, ja sitten jatketaan taas normipaketeilla. Ei ole tästäkään walkouttia. Eikä ole spessukortti, mutta on taulu kuitenkin. Uruguay, Jimenez, kyllä. Jimenez, tästä saa varmaan ihan... Mutta en mä tiedä, nämä on tippunut taas nämä 8-4, niin se voi melkein olla parempi, että mä pidän tästä vaan kiinni, jos ei tuo jonkun uuden SPC, mutta nyt sitten, ollaan niin pitkään menty Once to Watch-paketteja ilman taulua, että tästä nyt sellainen tulee, kun me avataan se vanha kunnon vesimukipaketti. Jos se on walkout, niin mä pistän ohjaimen silmin eteen. Tosta noin, come on. Ei vaan tuu walkouttia. Mulla on kyllä niin kuin... Meni niissä kahdessa ekassa paketissa mun tuuri ihan täysin näitten kohdalla. Sieltä tulee Smolov,
kuusi pakettia, avataan tää Rare Gold-paketti, koska Rare Gold-paketti on aivan täyttä roskaa, mutta mä sain tää halvalla liikaa SBC:stä, niin miksipä ei. Täältäkään ei kuitenkaan tule edes taulua. Se on Bakayo, ei oo Bakayo tällä kertaa, vaan Dukure. Ei Rare Gold-paketti, vaan ei näissä oikein oo ikinä mitään taikaa. En muista koskaan olisin viimeksi sanonut näistä jotain hyvää. Ei siinä. Sitten vaan otetaan Prango Players ja otetaan tää kyynärpää pakettina. Come on, EA. Tuosta lähtee kyynärpäällä auki. Prime, come on. Oisko jotain? Walkout? Ei ole. Primet on vaan ihan täyttä roskaa edelleen. Primeista vaan ei tuu mitään. Tämä on Patricio, kyllä. Rui Patricio. Mutta nyt vielä. Viimeiset paketit. Come on. Otetaan tää toinenkin Prime tähän. Ja nyt ei tehdä mitään spessupaketteja, koska Primeihin ei kannattaisi tuhlata mitään pakettien metodeja, koska tältä ei tule yhtään mitään. Se on jälleen kerran taulu, mutta se ei ole mitään hyvää luultavasti. Belgia, CDM, kuka tää on? Ai Witzel, okei, okay, upgraded Witzel. No siis, saa tosta ehkä vähän coinseja, että kyllä mä ton otan. Sitten vielä viimeiset kolme pakettia, Megapack, Rare Megapack ja Once to Watch Summer. Ja avataan tää Megapaketti tähän näin ja avataan se ohjaan silmien tässä pakettina, otetaan ihan tosta vaan tavallinen ja sitten ohjaan silmien eteen ja tosta vielä OBS piiloon, niin ei näy sieltäkään, että mitä tulee. Oisko tällä kertaa edes walkout? Come on, ei nyt pikkuhiljaa jotain tuoria mullekin taas. Come on. Nyt mä alan pikkuhiljaa paljastamaan, olisiko siellä edes walkoutti tällä kertaa? Se saattaa olla walkoutti, en tiedä. Onko se walkout? Ei ole. Se on Bauman. Voi. Ei Baumanilla paljon juhlita. Ei Baumanista oikein saada niitä coinsimääriä irti, mitä mä nyt toivoisin saavani. Otetaan tähän sitten Rare Mega paketti. Otetaan se vanha kunnon kaukosäädin paketti. Tästä näin, come on, ei nyt jotain hyvää. Come on, ole walkout. Please, ole walkout. Ei ole. Rare Mega-pakettikin pettää, se on taulu, mutta se ei ole kukaan hyvä, vaan se on saksalainen maalevat, eli Timo Horn. Huhhuh. Ei ole nyt niinku ollut oikein minkäännäköistä tuuria tänä päin näitten kanssa. Jälleen kerran vaan klubin täytettä, mutta vähän kaipaisi jotain muutakin kuin pelkkää klubin täytettä. Ei täydellä klubillakaan ihan niinku kaikkea saa aikaa mitä haluaisi. Mutta nyt sitten Once to Watch -paketti. Melkein tekisi mieli ottaa ei-reaktiona, mutta en mä tiedä. Otetaan ei-reaktiopaketti. En mä usko, että tästä mitään tulee, mutta otetaan ei-reaktiopaketti, koska miksi ei? Tosta noin auki. Ja totta kai siihen isketään duplikaatti vielä päälle. Joo. Ei siinä. Jälleen kerran oli todella heikkoa tuuria paketeissa. Ei niin kuin, ei, nyt ei vaan ole sitä kuuluisaa tuuria messissä, mutta mulla ei tällä kertaa sen enempää. Kiitos, kun katsoitte. Seuratkaa mua Twitterissä, linkki löytyy videon kuvauksesta. Se olisi kuitenkin mun puolesta ensi kertaan. Morjes!